Aika tää morjesta Ylari. No kato, moro moro. Mitä? Eihän tässä on kummempaa tota. Mitä ite? Tosi tylsä. Joo, niin vähän mullakin. Jep. Aika puhuu itteni kanssa. Niin no mehän loppuunsa ollaan. Niin. Sama. Vai ollaanko? Kyllä. Meneeköhän tää liian? Onko tää ihan normaalia? Joo. Siis on. Joo. En kyllä tiedä, kun sanoit. Otahan kalja. Hai, kiitti. Ei mitään, skola. Joo. Kippis. Mut siis hetkinen. Jos sinä oot minä, niin kuka toistuu?